Asunnon vuokraaminen alkaa ilmoituksen luomisella. Asunnon tiedot täytetään helppokäyttöisellä verkkolomakkeella. Palvelu toimii kaikilla laitteilla, joten voit halutessasi täyttää tiedot myös puhelimella. Tarkasta asunnon tiedot ja lisää vielä muutama kuva asunnosta, jonka jälkeen julkaise ilmoitus asunnonhakijoiden nähtäville. Ilmoitus päivittyy automaattisesti vuokraovi- ja oikotie-sivustoihin noin 30 minuutin kuluessa. Voit tarvittaessa muokata ilmoitustasi milloin vain. Seuraavaksi näytämme, miten asunnonhakija täyttää hakemuksen löydettyään asuntosi vuokraovi- tai oikotie-sivustolta. Asunnonhakijalta kysytään muutamia oleellisia tietoja, jonka jälkeen hän ilmoittaa jo valmiiksi sopivat ajankohdat asuntonäyttöä varten. Saat ilmoituksen jokaisesta uudesta vuokralaisehdokkaasta sähköpostitse ja tekstiviestinä. Kirjaudu sisään palveluun nähdäksesi tarkemmat hakemustiedot. Halutessasi voit aloittaa keskustelun vuokralaisehdokkaan kanssa klikkaamalla Chat-painikkeesta hakemuskortin alareunassa. Kutsu vuokralaisehdokas asuntonäyttöön kalenterityökalua käyttäen. Valitse mahdollisimman monta ajankohtaa, joista vuokralaisehdokas pääsee valitsemaan mieluisimman. Halutessasi voit sopia asuntonäytöstä myös puhelimessa. Jos asuntonäyttö sovitaan puhelimessa, muista lisätä puhelun jälkeen asuntonäytön ajankohta alapuolella oleviin kenttiin. Täten vuokralaisehdokas saa asunnon tarkan osoitteen ja automaattisen muistutuksen saapua asuntonäyttöön sovittuna ajankohtana. Asuntonäytön jälkeen saat tiedon vuokralaisista, jotka olisivat halukkaita etenemään kanssasi vuokrasuhteeseen. Ilmoituksen yhteydessä ehdokkaat ovat tunnistautuneet palvelussa luottotietojen tarkistusta varten, jotta sinun olisi helppo tehdä lopullinen vuokrauspäätös. Vuokralaisvalinnan tehtyäsi palvelu muodostaa välillenne valmiiksi täytetyn asuinhuonevuokralain mukaisen vuokrasopimuksen. Täytä loputkin tarvittavat tiedot vuokrasopimusta varten. Lopuksi käy vielä seuraavaksi valitsen kaikki sellaiset jonka jälkeen lähetä jotka haluat mukaan vuokrasopimukseen allekirjoitettavaksi vuokrasuhteen osapuolille. Että osa ehdoista on pakollisia ja voit myös ladata vuokrasopimuksen lisäämärisenä allekirjoitettavaksi, tässä näkyvät mikäli se on sinulle mieluisampi tapa. Saat allekirjoitukseen tarkoitetun kutsulinkin sähköposteisi. Sähköinen allekirjoitus tapahtuu helposti ja turvallisesti omilla verkkopankkitunnuksilla.
Kun vuokrasopimus on allekirjoitettu, merkitse asunto vuokratuksi, jotta ilmoitus poistuu asunnonhakijoiden nähtäviltä. Ilmoitus säilyy arkistossa mahdollista tulevaisuuden käyttötarkoitusta varten. Kiitos kun kuuntelit, ja toivottavasti voimme olla apuna asuntosi vuokraamisessa.